Tullaan uuden videon pariin ja tällä kertaa meillä on Kasipaal Pool vähän mobiilipelivideo nyt kun saatiin nauko kausivideo tehtyä, joten mennään pelailemaan yksi tai kaksi peliä, mutta eka katsotaan, että paljonko rahaa ollaan saatu ja näin poispäin, joten jo. Let's go. Jaha. Voi vittu. Siitä ei saa yhtäkään voittoja mun nämä suojakuoret alkaa ajoille. Meillä on 9 tonne, mennään 2,5 tonnen peliin. Ja katsotaan, että tuleeks meille jotain. Se oli ihan sika huono. Ja mä en voi mitään, jos mun käsi tulee eteen, mutta näyttääpä ainakin tämän videon. Sitten oranssi. Mitä vittua? Meneekö? Oli noin. Thank you.
Eikö nyt on mun vuoro? Mitä vittua? Tarvittiin ihan vitä 2,5 donaa. Tai niin mä veikkaan kyllä. Vasalla alkaa tekemään näitä mobiilipelivideoitakin taas jälleen. Mitä mieltä, laita kommentteihin, jos tahtoisit, kun mobiilipelivideoit ja me hävittiin tää. Oh, shit. Oh yeah, boy. Siitä. No ja. Voilà. Että katsoit tämän videon. Me näemme seuraavassa videossa alan tänään aamupäivällä kuvaamaan GTA V. Tarinamodea läpi. Ja sitten kun mulla loppuu bännit, GTA V on linjassa, niin te alkaa tulemaan siitäkin. Ja ei kai siinä, että muuta kuin nähdään ensi videossa ja se olisi moi moi. Make them move.